Nämä ovat Cursor Power Coast -uutiset ja minä olen Sara H.I. Virtanen, tervetuloa. Akkuteollisuuden innovaatiot -koulutusohjelmaan on tullut ennätysmäärä hakijoita. Erikoistumismahdollisuuksia akkuteknologian alalla tarjoava koulutusohjelma on houkutellut tuhansia hakijoita ympäri maata ja myös kansainvälisesti. Opiskelijoiden into ja ohjelman suosio ovat selkeitä merkkejä paitsi koulutuksen korkeasta laadusta myös alan kasvavasta kiinnostuksesta ja merkityksestä. Suomi on selkeästi oikealla tiellä akkuteknologian kehityksessä. Lisää aiheesta sivuillamme powercoast.fi.